Voisimmeko me tutustua lähemmin, rakas kamera? Yritetään. Velipojan kanssa saunuttiin. Ja oli aika kova myrskytuuli. Ja kuinka ollakaan kerran uimaan lähtiessämme havaittiin, että hyvä ihme, mikä tuolta tulee. Varsinainen kömmänä tulee tuulen mukana ranta, meidän rantaa kohti. Me oltiin valmiina pyydystämään se. Ja siinä oli semmoinen narukiva kiinni, että me siihen saatiin kiinni ja vedettiin ankkurin sen varmuuden vuoksi kivikolle. Sano velipojalle, että otapa tuo mun kamera ja ota kuvia sopivalla väleillä. Että tuo. Mä yritän kiivetä huipulle ja pysyä siellä, otan asentoja. Ja se on tästä lähtökuvasta lähtien, jossa olin tuossa tornin edessä valmiina nousemaan. Minähän kiipesin intoa täynnä nuorena miehenä. Tuonne, se oli helppo tapaus vielä tuo. Ja kenties liukaskin ja heiluva, en enää tällä iällä varmaan kiipeäis. Siinä oli naurettavan helppoa. Tämä on niitä ensimmäisiä, elleipä ole se ensimmäinen, jossa tämä tilanne toi eteemme tämän, jota oitis alta sekunnin minulle oli selvää, että tolle minä kiipeän. Maalatessani atmosfääriin tulevat mukaan ja siinä viihtyvät niin alastomat ihmiset kuin kalatkin. Kala on alaston totuus, jonka selkeyttä ei sanoiksi pueta. Näkyvän yllä häivähtää näkymätön runo. Henkisen perintöni ytimiin sijoittuu ihmisen luoman maailman epäily, Hiroshiman ja Nagasakin muisto. On pakko kysyä, mikä ihmiskunnan taipaleella on mennyt pieleen. Tässä olen minä. Minä olen tässä virtuaalimuseossa. Virtuaali minä. Virtuaali todellisuudessa. Sattumien summalta ajautumiseni taiteilijaksi vaikuttaa, vaikka jonkinlaista loogista ketjua saattaa hakemalla löytää. Sattumia kannattaa törmäyttää. Opin tämän surrealisteilta. Järki on osoittautunut pelottavaksi perämelaksi pitemmän päälle. Vaikka ensimmäiset esiintuloni tapahtuivatkin kirjallisuuteen, kuvataide kiinnosti samaan aikaan. Pikkuserkkuni Erkki Sakari Heinonen piti yhteisnäyttelyn Alpo Jaakolan kanssa galleria Strindbergillä. Silloin tutustuin Alpoon, kuvasin näyttelyn valokuviksi, joita toimitin myös Alpolle. Erkistä ja Alposta sain sielunveljet eliniäkseni. Näin unessa itseni yrittämässä vanhalla sotilaspyörälläni eteenpäin, valtavien kiven ja jäälohkareiden välissä, joskus railojen pelottavilla reunoilla, jopa ylittäen kuivuneella järven pohjalla, sieltä paljastuneita näkyjä ihmetellen. Joo. Eräänlaiseksi avainhäppeningiksi muodostunut yritys ylittää suo on vuosikymmenten mittaan vakiintunut esityksiini. Ensimmäisen kerran toteutin sen
yhdessä Alpo Jaakolan kanssa Loimaan eksyssuolla heinäkuussa 72. Temaattisesti suo on moniulotteinen. Unien suo, seksuaalisuuden suo, arjen suo, tiedon suo, taiteiden suo, tunteiden suo, tekojen suo, vaikutusten suo, mielen suo, tajuntamme suo, yhteiskunnan suo, symbolien suo, paradoksien suo, selitysten suo, selittämättömyyksien suo. Suo imee, kätkee, tukahduttaa, murhaa, sovittaa, synnyttää, elättää, muuntaa ja luo. Sen usvien alle peittyvät aarteet, rikokset, tuskat ja hurmiot. Alastomuus tuli ilmaisuuni suoesitysten kautta kertomaan luontoyhteydestä sekä visioimaan ihmisen perustilanteita. Alastomuus on avointa läsnäoloa. Alastomuus on filosofiaa. Totuuden ja valon rakastamista. Alastomuus on uskoa yhteisyyteen, ainutkertaisuuteen ja samuuteen. Alastomuus on näkemisen iloa. Alastomuus on mielen rikastumista. Alastomuus on voittamista alttiiksi uskaltautumalla. Alastomuus on vapautumista. Alastomuus on peili omaan sisimpään, ihmisen olemukseen. Alastomuus on terveyttä ja terapiaa, yhteisten energioiden kantovoimaa. Alastomuus on sanattomuutta. Alastomuus on ystävystymistä. Mulle kirjoitti joku mieshenkilö Hämeenlinnasta sen jälkeen, kun mä olin esiintynyt tuossa taiteettelijoissa. Jaa. Performanssissa, että kuinka sitä nyt lihava, iäkäs mies kehtaa, että onko se mitä tässä on niin kuin ero itsensä paljastamiseen. Ja mä kehotin häntä miettimään asiaa esimerkiksi siten kokeilemalla, että jos hän kävisi päällystakki päällä siellä Hämeenlinnan taidemuseon rantapusikossa ilmestymässä yllättäen muutamille ohikävelijöille itsensä paljastajana. Ja sitten seuraavaksi sopisi Hämeenlinnan museon kanssa performanssista, jossa hän tekisi saman museotiloissa. Niin hän voisi miettiä, että tuleeko tässä ero siitä taidekontekstista siitä, että sä teet sen taidetilassa. Jotkut ovat tulleet sanomaan, että teokseni tuntuvat vaikuttavilta ja voimakkailta, mutta etteivät ymmärrä niistä mitään. Itse asiassa he ovat silloin jo ymmärtäneet, kun tuntuu joltakin. Tuollainen reagointitapa johtuu yleensä siitä, että taidetta on opetettu kunnioittamaan jonkinlaisena elitismin jalustalle asetettuna palvontakohteena.
lippu korokialle. No, miltä se näyttää niin kuin teoksena? Se on vähän yksinkertaisen oloinen. Mutta kyllä siinä perusasiat on tämä törmäys ja ristikkäin meno. Kohtaaminen ja erkaneminen ja yhtäkin oleminen ja kahtakin oleminen. Kolmialla liehuminen. Kaikki tämmöiset. Onhan ne siinä. Onko se Suomi? Sekin, mutta ei se suo ole vielä. Siihen eikä pitäisi vielä saada se. Vielä uusia syvyyksiä vähän. Eikä ole mikään Kalevalli. No vallu ja vale ja vile. Kyllä siinä se vilke on, mutta ja filke, mutta se oikein se kalavalle ulottuvuus, niin mahtaako olla. Ei se silloin, en minä tiedä, kyllä se vähän se kalotissa tete oli. Vähän samanlainen, mutta olisiko se kuitenkin vähän silleen, että Kalevalassa pitäisi olla muutakin, se ei ihan riitä. Taide on minulle henkinen polttopiste, kanava hengittää ja tiedostaa. Tämä ei tarkoita, että vähäksyisin elämän muita keskeisiä asioita. Perheestä haaveilin pienestä pitäen. Samoin kuvittelin joskus voivani elättää itseni ja lähimpäni omalla työlläni. Liikuttuneena kotean nyt elämänkaaren toisessa päässä näin tapahtuneen. Kaikenlaista ympärilläni olen katsellut ja kuvannut spontaanisesti ja satunnaisesti tosin, en ammatillisesti, arjen läheisesti pikemmin. Kertyneistä kuvista ja muistoista on tullut osa elämääni. Arkea ei erota taiteesta mikään. Samat keskeiset sisällöt niissä on. En muista Stanislav Grofin visioita juuri ajatellenikaan vuosikymmeniin, mutta kun ne satunnaisesti tulivat ystävän kanssa puheeksi, palautuivat kuviot ja muistot muutamissa päivissä kirkkaina mieleen. Huomaan niiden ollen vaikuttamassa siihen, mitä ja miten minä maalaan. Grof kutsuu kohtuvaiheessa toimivia ja itse syntymätapahtumaan liittyviä vaikutuksia tajuntaan perinataalisiksi matriiseiksi. Ensimmäistä matriisia, eli kohdussaoloaikaa, hän kutsuu voimakkaimpaan vaikutustekijään viitaten paratiisimatriisiksi. Yleinen olotilahan on paratiisillinen, kaikki tulee valmiina, ei ole huolta huomisesta. Yleisimpiä tällaiseen maailmaan viittaavia symboleja olisivat taivas, meri, kukkaketo, kesä, aurinko ja sellaiset. Kollaaseja tehdessä yritän tutkia kuvien kielioppia. Kokeilen, mitä kuvat tekevät toisilleen. Millaista syntaksia niistä rakentuu? Syntyykö metakieltä? Miten toimii kieli, joka on vähemmän lineaarista kuin sanojen kieli? Unien kollaasinomainen rakenne tuntuu koskevan
ja kokeilevan kuvien kielten luomista. Kollaasia tehdessä joudun miettimään tajunnan ja toiminnan periaatteita. Lähtökohtani ovat käytännölliset ja henkilökohtaiset. Käytössä on vain oma tajuntani. Kuvien törmäyttäminen vertautuu mielessäni alkeishiukkasten törmäyttämiseen ydinfysiikassa. Analogiaa voi jatkaa atomiydinten halkaisemiseen ja niiden yhdistämiseen, fissioon ja fuusioon. Visioidaan teoria tajunnan ydinreaktioista. Pakennenko minä jotakin? Pakennetko sinä jotakin? Pakennemmeko me jotakin? Pakennemmeko pois hetkestä, pois itsestämme? Mistä me voisimme paeta? Onko meillä edes syytä paeta? Minä väitän, että me yritämme pois kaikesta, jotta meidän ei tarvitsisi vastata kaikesta. Suuresta peruskysymyksestä, rahatalouden hirmuvallasta, ei puhuta tarpeeksi. Niinpä ani harva nykyään huomaa, kuinka tavattoman regression rahatalous aiheuttaa ihmisen tajunnalle. Se merkitsee yksiulotteiseen maailmankuvaan siirtymistä. Kaikki voidaan heijastaa samalle viivalle, lyhyemmäksi tai pidemmäksi janaksi. En usko edes kastematojen elävän noin yksinkertaisessa maailmassa. Pelottavimmilta tuntuu vaihtoehdottomuus. Tällaiset pohdiskelut koen elimelliseksi osaksi taiteellista toimintaani. Filosofian, moraalin, etiikan ja taiteen välillä en näe rajoja. Ne ovat pohjaltaan yhtä ja kuuluvat ihmisen arkeen. Taideaktin synty on usein hyvin spontaani, kuin uni, jota on vaikea jäljittää. Pääsin Sydneyn Biennaaleen osallistuvaksi taiteilijaksi 1990 ja paluumatkalle suunnittelin Tokion visiittiä. Niinpä kirjoitin postitaideyhteyksistä tutulle Soso Shimamotolle, joka vastasi, että tervetuloa Osakaan AY-ryhmän kanssa esittämään performansseja 5 päivän aikana puutarhakaupunki- ja vuoristoalan maailmannäyttelyyn. Kevytmielisyyttäni ja kiireessä vastasin myönteisesti. En ajatellut sen kohtalokkuutta heti silloin. Tokion lentokentällä vastassa oli viesti, että pitää seuraavana aamuna 9:00 mennessä ilmoittaa Shimamoton sihteerille performanssien nimet, sekuntikestot ja rekvisiitan tarve suoraan televisiolähetystä varten. Performanssit aloitimme rahapajalla, joka näin sai ensiesityksensä Osakan maailmannäyttelyssä ja suorassa TV-lähetyksessä. Leimasin vaimoni Kirstin kanssa rahaa ilman vaihtoarvoa 3 leimasimella ja värillä. Välillä Kirsti jakoi seteleitä läsnäolleille yleisölle, lähinnä liikemiehiltä vaikuttaneille tummapukuisille herroille. Sitissä oli lukenut uutisen Japanin suuresta pankkiromahduksesta ja halusi viedä romahduksen loogiseen loppuun nollaamalla rahan. Mä
Mä näen yhtä tärkeänä sen taiteilijan jokaisessa ihmisessä ja sen herättäminen olisi sitten vastaanottava taiteilija. Siis vastaanottava akti mun mielestä on yhtä hyvin luova kuin tämä synnyttävä. Tämä on morbiidi museo. Täällä ei säilytä kuin kymmeniksi tuhansiksi vuosiksi sanatta. Tämä on museo, jossa ei ole hierarkiaa. Kamera, kerro terveiset ihmisten museoille, että ne tekevät hirveyksiä. Ne ovat ruumishuoneita, eristävät sisälleen pienen hierarkian huippun, vähemmistön, unohtavat suuren elämän. Olemuksessa pakosta ne ovat ruumismuseoita, eivät voi muuta olla. Antakaa heille anteeksi, he eivät tiedä sitä, mutta olisiko niin, että he kuitenkin aavistavat, että totuushan on sittenkin siinä, että kaikki on yhtä arvokasta tai arvotonta. Elämäni varrella olen saanut moniakin tärkeitä impulsseja, jotka sitten ovat suorastaan tai epäsuorasti johtaneet tällaiseen toimintaan. Syvältä riipuvia elämyksiä ja tärkeitä vaikutteita on tullut muiden taiteilijoiden puolelta. Esimerkiksi syksyllä 57 ollessani alokkaana Turussa, siellä vieraili avantgarde-säveltäjä Karl-Heinz Stockhausen, jonka konserttiin onnistuin pääsemään. Muun muassa Gesang der Jünglinge teki minun huiman vaikutuksen. Aivan uudet sisäavaruudet aukenivat alokaspojalle, kuin olisi lennetty paitsi kosmokseen, myös aivojen ja veren mittaamattomiin maailmoihin. Rakas vaimoni Kirsti menehtyi äitienpäivän jälkeen 11.5.2015. Äitienpäivänä olimme kaikki läsnä, lapset ja lapsenlapset, ja Kirsti katseli tarkkaan jokaista vuorollaan. Välillä silmät sulkeutuivat pitkäksi aikaa. Rakkaan sielu on syvä ja avara, vilpitöntä valoa tulvillaan, puhkeavat kuumien kyynelten lähteet. Kiitollisuuden virraksi. Kirsti haastatteli minua. Julistatko jotakin sanomaa? Onko se sinulle terapiaa vai mitä? Ja vastasin silloin. Terapiaa se on minulla ilman muuta, ja käsittääkseni kaikille niillekin, jotka taiteesta ylipäänsä nauttivat. Mutta silloin kun teen jotakin, oli se sitten kuva tai sanaa,
niin ensisijaisesti haluan antaa hahmon jollekin, joka on tulollaan, painaa sisälläni. Näillä hahmoilla on varmasti merkitystä ainakin itselleni, mutta usein varmasti yleisemminkin siltä tuntuu. Tähän loppuun sopii eräs runoni. On otsaa, jolle merkit kirjoitetaan. Törmäävä maailma ja luun takana elämän langat. Silmiin patoutunut tuska kysyy ihmistä. Syysenkeli seisoo tummuvan virran rannalla. Elävien lauma erkani kauas. Pakkasperhosen siivet hyytyivät ja kukat kääriytyivät kokoon kiteiden yössä.